Miksi tämä robotti on erilainen? Se ei tarvitse rajakaapelia, koska leikkuualue on täysin virtuaalinen. Asennus tehdään sovelluksella ja voit mukauttaa leikkuualuetta milloin tahansa. Tämä robotti saavuttaa jokaisen puutarhasi alueen oikeaan aikaan. Ennakoivan AGS-teknologian ansiosta se suunnittelee leikkuujaksot älykkäästi. Satelliittisignaalin voimakkuuden mukaan. Stiga e-Power-akun ansiosta tämä robotti voi hoitaa nurmikkoa vain 2 päivittäisellä leikkuujaksolla, päiväsaikaan tehtynä. Huomioiden isot ja pienet eläimet, jotka hoitavat puutarhaasi yöaikaan. Stiga-robottileikkurit on varustettu hiiliteräksestä valmistetuilla terillä, jotka varmistavat korkean leikkuutehokkuuden. Robotti leikkaa siististi, antaen ruoholle aikaa toipua ja kasvaa luonnollisesti. Järjestelmälliset leikkuukuviot edistävät nurmikon terveyttä entisestään. Se voi leikata jopa 10 erillisellä leikkuualueella ja siirtyä itsenäisesti alueelta toiselle. Ne kaikki on varustettu älykkäillä toiminnoilla, kuten esteiden tunnistusjärjestelmällä, joka lähettää puhelimeesi aina ilmoituksen, mikäli nurmikollasi on jokin odottamaton este. Sovelluksen avulla voit helposti opettaa robottiasi, jos vaikka päätät sulkea pois tietyn alueen puutarhassasi. Stiga-robotit ovat ketteriä mäkisessä maastossa. Ne suoriutuvat jopa 50% kallistuksista ja sopivat erilaisiin puutarhoihin. Voit hallita Stiga-robottileikkuriasi älypuhelimesi Stiga Go-sovelluksella. Voit hallita sitä myös Alexan kautta samalla kun rentoudut kotona. Stiga Garden Care.